Juuassa on kevät nyt justiinsa alkamassa, että lumet on sulanut parin viikon aikana ja nyt on optimaalinen aika tehdä täydennyskylvöä ja sitten ruvetaan toukokuun alusta heti noita traktoreita ja maatalouskoneita huoltamaan ja siitä sitten ruvetaan suuntaamaan pikkuhiljaa pelloa. Aamulla kun heräsin, niin lunta tuli niin sakeasti, ettei mitään meinannut nähdä. Tämän päivän ja tämän viikon sateet taas tekee sen, että vapun jälkeen menee ennen kuin pellolle päästään. Että sitten varmahan ensimmäisenä tulee apulannalevitykset nurmille ja nurmien täydennyskylvet. Alkavalle kasvukaudelle on tässä vaiheessa ihan normaalit odotukset, että tällä alueella on yleensä perinteisesti vapun jälkeen päästy peltohommiin. Jos nämä sateet vähän loppuu tässä ja lämpii kelit, niin varmasti päästään ihan mukavasti liikkeelle. No kevät pikkuhiljaa tekee tuloaan. Lumet on lähtenyt viimeisetkin pellon reunoilta ja pellot alkaa sulaa, mutta kyllä maa on vielä kovasti jäässä. Kyllä se on aika normaali on tällä hetkellä. Ei ole aikainenkaan enää. Meillä oli viime vuonna oli kaikki kylvetty tähän aikaan, että kyllä siinä mielessä ollaan myöhässä. Mutta... Täällä Haukivuorella kevät on edennyt aika normaalia vauhtia. Kaalin siemeniä kylvetään kasvihuoneessa ja toivotaan, että aurinko rupeaisi pikkuhiljaa paistamaan. Ministeri Tiilikaiselle voitaisiin laittaa sellainen kysymys, että missä vaiheessa nitraattiasetusta avataan uudestaan ja katsotaan, että se lannan ja muiden orgaanisten lannoitevalmisteiden käyttö muuttuu järkeväksi.